Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla käydään läpi, miksi Suomeen vuonna 1984 päätyi neuvosto-ohjus taivaalta. Ja sitten tuosta alalta kaupallisina tiedotteina puukpiittien tarjosta. Mikäli olet äänikirjassa kiinnostunut, niin suosittelen katsomaan ja tutustumaan aiheeseen. Mutta mennäänpä sitten itse aiheeseen. 28. joulukuuta vuonna 1984, noin kello 14.30. Suomen ilmavalvonta havaitsee taivaalla tuntemattoman kohteen, joka lentää Inarin pohjoispuolella, jolla on paljon korkeutta ja suuri nopeus, joka kuitenkin katoaa Inarin järven paikkeilla. Armeijan lentokoneet nousevat ilmaan, jotta voisivat tunnistaa kohteen, mutta joutuvat tyytymään vesiperään. Rajavartiosto lähtee etsimään kohdetta ja haastattelemaan ihmisiä. Rajavartijat saivatkin hyviä vihjeitä lentoradasta. Voidaan sanoa, että asiasta vaiettiin ja vain muutamia päiviä tästä pitää presidentti Koivisto puheen, jossa kertoo suurvaltojen risteiliohjusten vaaroista. Täytyy muistaa, tuolloin oli käynnissä kylmä sota. Norjan radio on ensimmäinen media, joka tarttuu aiheeseen ja kertoo kanavallaan Neuvostoliitolta karannesta taktisesta ristelyohjuksesta, joka lensi Suomeen. Eduskunta kuulee tapauksesta ensi kertaa tiedotusvälineiltä. Suomen viranomaiset eivät tätä halua kuitenkaan myöntää. Lopulta Suomi pyytää tietoa tapahtumista ja 4.1. ensimmäistä Neuvostoliiton suurlähettiläs Sobolev suuntaa ulkoministeri Paavo Väyrysen luo, ja kertoo heidän harjoituksessa käytetyn maaliohjuksen karanneen ja loukanneen mahdollisi Suomen ilmatilaa. Suomalaiset halusivat vältellä sanaa ohjus, mutta norjalaiset puhuivat suoraan ristelyohjuksesta. Tapahtumat kutsui toimittajia ympäri maailmaan tulemaan Inarin järvelle ja saapuipa paikalle vielä jopa joulupukkikin. Tulleet toimittajat työllistivät paikallisia niin taksikuskeja kuin vaitekauppojakin. Ja sattuipa vielä samaan väliin kovat pakkaset. Tietoa oli vähän ja huhuja paljon. USAn puolusministeri kertoi jopa Neuvostoliiton itsensä ampuneen ohjuksen alas ja englantilainen Daily Express kertoi ohjuksen olleen matkalla hampuriin. Ohjusta ei tahdon löytyä millään, kunnes Postimies ajaa kelkala järvenjäälä ja löytää vahingossa ohjuksen osan. Nyt varmistuu ohjuksen ollen harjoitusmaali. Osan löytäjästä halusi jokainen omansa ja häntä haluttiin haastella jokaiseen mediaan. Paikalle saapuu ilmavoimien sukeltajia tarkistamaan järven pohjaa. Sukeltajat löytävät ohjuksen raadon pohjasta, jossa on kyyrisiä kirjaimia ohjus nostetaan helikopteria apuna käyttäen ylös maan pinnalle. Paikalliset yritykset repivät tästä kaiken hyödyn irti. Ja nimetäänpä jopa munkki, on ohjusmunkki, on sirpalekeittoja, rakettiraudusta ja löytäjän leivosta. Eli markkinarako on se nyt siis täytetty. Ohjusta tutkittiin tarkoin ennen sen palautusta Neuvostoliittoon. Tutkinta oli salainen, eikä siitä sitten hiskuttu eteenpäin. kunta teki myös omia tarkasteluitaan. Ja tuli siihen lopputulokseen, että kyseessä oli maaliohjus, eikä se kantanut asetta mukanaan, kuten räjähdettä. He epäilivät, että ohjaksen oli tullut vikaa tai mahdollisesti muu sähkövika, minkä vuoksi ohjus lensi Suomeen. Tässä tämänkertainen video. Kiitoksia kun katsoit sen ja mikäli et ole tilannut kanavaani, pyytäisin sen nyt tekemään. Ja mikäli pidät videoistani, niin muistathan laittaa peukkua ylös, niin tiedän mihinkä suuntaan yritän kanavaani kehittää. Kiitoksia paljon katsomisesta ja nähdään taas seuraavien videon parissa. Se on moro!